Mä olen Aki Luostarinen. Mun oma tausta on aineopettaja eli äikki S2 psykologia. Ja mä toimin tässä OKO-hankkeessa hankepäällikkönä. Ja mä kerron lyhyesti nyt, minkä tyyppisiä materiaaleja me ollaan tuotettu tässä hankkeessa, mistä ne löytyy. Ja vähän nyt seuraa ehkä kans linkkejä, lukuisempia linkkejä, niin niitä pääsee sitten katsomaan joko tallenteen kuvauksen kautta tai sitten tosiaan tuolta dioilta. Eli monimediaiset materiaalit työpaketissa meillä on kolme keskeistä osaa. Eli me tuotetaan oppiaineisiin liittyvää opetusmateriaalia, ne voi olla ääntä tai kuvaa. Sitten me tuotetaan tämmöisiä niin kuin ammattilaisille suunnattuja materiaaleja, usein meidän koulutuksista, webinaareista ja koulutuksista. Ja sitten meillä on kaksi podcast-sarjaa, niin näistä kolmesta mä nyt kerron sitten seuraavaksi, että mitä kaikkea on tehty jo tähän mennessä ja mistä ne löytää ja mihin kaikkeen niitä pystyisi hyödyntämään joko omassa työssä, esimerkiksi henkilöstön ammatillisessa kehittymisessä tai sitten opiskelijoiden kanssa tämmöisillä kärjillä. Ja aloitetaan näistä podcasteista. Ne on ehkä selkein, eli äänimateriaalia sekä koulutusalan henkilöstölle ja sitten opiskelijoille. Eli meillä on oma podcast opiskelijoille ja oma noille tolle henkilöstölle. Henkilöstöpodcastissa käsitellään koulutuskentän ajankohtaisia asioita. Siellä löytyy tietoa pelillisyydestä, arvioinnista, myös osaamismerkeistä, niin kuin Tuija äsken mainitsi, monen tyyppisistä teemoista. Ja sitten taas opiskelijoille suunnatussa podcastissa käsitellään kaikenlaisia niin kuin opintoihin liittyviä juttuja, opiskeluuupumuksesta, lähdekritiikistä, lukiopuolelle vinkkinä ehkä YO-kokeisiin valmistautumista, kirjoittamisen harjoittelua, monen tyyppisiä teemoja. Vaikka me ollaan OKOssa toimittu niin kuin lukiokontekstissa, niin esimerkiksi tuolla opiskelijoille suunnatussa podcastissa on monia sellaisia teemoja, jotka kyllä toimii eri koulutusasteilla, että ne ei ole sillä tavalla niin tiukkaan sidottu lukiokoulutukseen. Toki nyt joku YO-kokeisiin valmentava podcast-jakso on lukion sidottua, mutta siellä on monia sellaisia teemoja, mitkä sopii monelle. Nämä molemmat meidän podcastit löytyy sekä Spreakerista, joka on tämmöinen podcastien julkaisualusta, että sitten Spotifysta ja mun mielestä nykyään ehkä myös Google Podcastista. Että toi Spreaker on semmoinen alusta, mistä pystyy noita podcast-jaksoja jakamaan eri paikkoihin ja sitä kautta ne menee tuonne Spotifyhinkin. Ja tämä henkilöstölle suunnitun podcastin nimi on siis Järkipuinti ja tuossa näkyy muutamia meidän viimeisimpiä jaksoja. Siellä on tosiaan nyt noin 30 jaksoa, mitä on julkaistu, niin jos on sellaisia hetkiä, että haluaa vaikka automatkoille tai lenkille ottaa kuunteluun, niin sieltä Spotifysta tai Spreakerin appista tai sitten nettisivulta pääsee niitä kuuntelemaan. Mutta monen tyyppisiä teemoja, monen tyyppisiä vieraita, eli näissä on pääasiassa meillä ulkopuolisia asiantuntijoita sit vieraida näissä järkipuintijaksoissa. Ja sitten meidän opiskelijoille suunnattu podcast on nimeltään Muikku puhuu. Se tulee tuosta meidän oppimisympäristön nimestä, jos joku ihmettelee, että mikä Muikku siellä puhuu. Meidän oppimisympäristön nimi on tosiaan Muikku. Ja nämä löytyy samalla lailla Spreaker ja Spotify. Ja tuossa on nyt muutamia esimerkkejä sitten noista meidän tuottamista jaksoista. Siellä on vähän vähemmän jaksoja kuin tuolla Järkipuinnissa, mutta esimerkiksi tuommoinen jakso 13, miten päästä alkuun, eli tämmöistä niin kuin viivyttelyn ongelmatiikasta, miten päästä eroon prokrastinaatiosta, ja sitten siellä on tuommoisia niin kuin ihan ainekohtaisiakin podcasteja, joita pystyy sitten ihan oppimateriaaleissa hyödyntämään tällaiset. Ja näistä voisi ehkä sanoa sen verran, että meillä oli ensin ajatuksena, jos podcastit ylipäätään ihmisiä teitäkin kiinnostaa, ja teillä olisi vaikka sellainen olo, että te haluaisitte teidän omille opiskelijoille heille kohdennettuja podcasteja tehdä, niin meillä oli alun perin ajatus, että me tehtäisiin live-äänitykset. Meillä on hankittuna myös ihan podcast-mikki opistolle, mutta sitten kävi niin, että kun hommaa ruvettiin käynnistelemään, niin korona iski. Niin käytännössä kaikki nämä meidän podcast-jaksot, mitä näistä molemmista sarjoista löytyy, on äänitetty Google Meetissä. Eli haastattelija ja haastateltavat on Google Meetissä. Sieltä tulee tallenne, josta sitten irrotetaan ääni. Sen kummallisempaa tekniikkaa ei ole vaatinut. Että toki siinä alussa ollaan vaan tarkisteltu, että kaikkien äänet kuuluu ihan hyvin. Kaikilla on suhteellisen pehmeä ja tasainen äänenlaatu. Että monesti jonkun mikrofonin, kun ottaa laitteeseen kiinni, esimerkiksi tuommoiset puhelimen mukana tulleet nappikuulokkeet, niin se ääni on usein jo ihan riittävä. Että silleen aika matalan kynnyksen
tuotantona pystyisi tekemään, jos itsekin haluaisi lähteä kokeilemaan podcastien äänittämistä omassa oppilaitoksessa. Et teknisesti ei ole ollut sikäli hirvittävän niin kuin vaativaa se varsinainen äänittäminen. Ja sitten noiden podcastien lisäksi me ollaan tehty tosiaan niitä ainekohtaisia monimediaisia oppimateriaaleja, eli pääasiassa tämmöisille itsenäisesti suoritettaville lukion opintojaksoille video- ja äänimateriaalia, mutta meidän videotuotannoissa ja äänimateriaaleissa, niin kuin äsken mainitsin, niin on myös paljon sellaista, mitä voi vapaasti hyödyntää sit muuallakin. Sen ei ole pakko olla aina lukio-opintojaksolla käytettävää. Se voi olla vaikka perusopetuksen täydentävää materiaalia, se voi olla ammatillisen puolen yhteisissä aineissa hyödynnettävää, tai sitten vaikka korkeakouluopinnoissa noita opiskelutaitoihin liittyviä podcast-äänitteitä. Mutta nämä meidän monimediaiset materiaalit noihin opintojaksoihin on monenlaisia. Ne voi olla niinku sitä sisällöllistä aineen substanssiosaamista vahvistavaa, että siellä käydään läpi joitain opeteltavia asioita. Sitten meillä on jonkin verran tämmöisiä opettajan ja ohjaajan esittelyvideoita, joissa opettaja esittäytyy ja kertoo ehkä samalla vähän opiskeluvinkkejä oman aineeseen. Ja sitten meillä esimerkiksi on tämmöisiä niin kuin lukiossa on monia tämmöisiä niin kuin ainerajat ylittäviä läpileikkaavia teemoja. Yksi niistä on esimerkiksi toi työelämä- ja jatko-opintotuntemus, että millä tavalla vaikkapa tietyssä aineessa, millaisia työelämämahdollisuuksia sillä on, miten millaisia jatko-opintomahdollisuuksia on, niin niihin ollaan sitten saatettu tuottaa materiaalia, lisämateriaaleja. Ja eri oppiaineisiin vaihdellen ihan matemaattisista aineista, kieliaineisiin ja reaaliaineisiin. Ja jos te haluatte vähän käydä tutkiskelemassa Otavian oppimateriaalia, niin meillä on avoin YouTube-kanava, tuommoinen kuin Otavian oppimateriaalit. Tuossa on sinne linkki ja se tietysti löytyy ihan YouTubesta haullakin. Kaikki sinne ladatut videot ei ole tässä OKO-hankkeessa tuotettuja videoita, mutta sieltä löytyy myös niitä. Tuossa on esimerkiksi noita biologian esimerkkivideoita, joita on sinne ladattu. Se on semmoinen paikka, mistä löytyy tuollaista niin kuin aineiden sisältöä, eli sitä varsinaista aineasiaa, kun tarvii harjoitella joitain juttuja, jotka liittyy vaikkapa sitten Ruotsiin tai historiaan tai Vilsaan. Sen lisäksi meillä on sen niminen kanava kuin Otavia, eli tämä löytyy myös haulla. Otavia oppimateriaaleissa on nyt varsinaisia oppimateriaaleja, ja Otavia kanavalta löytyy sitten näitä meidän esittäytymisvideoita, joissa sen lisäksi, että meidän opettajat ja ohjaajat esittäytyy, niin he saattaa tosiaan antaa opiskeluvinkkejä vaikkapa omaan aineeseen tai muuten kuvailla joitain itselleen merkittäviä asioita, niin kuin sitä, millaista on olla elinikäinen oppija tai kuinka onnistua matikassa ja fysiikassa ja mikä merkitys sinnikkyydellä on opinnoissa. Niin näitä voi myös käydä kurkkaamassa ja miettiä, että pystyisikö hyödyntämään. Se, miksi me lähdettiin tässä hankkeessa tekemään myös näitä esittäytymisvideoita, on tietysti se, että meillä aikuisten lukiokoulutus on pitkälti etäkoulutusta, ja me ollaan mietitty monia tapoja, millä me pystytään madaltamaan opiskelijan kynnystä ottaa yhteyttä opettajiin ja ohjaajiin, ja tuoda sellaista niin kuin inhimillisyyttä ja ihmisten näköistä ja kokoista tunnelmaa sinne meidän oppimisympäristöön, niin haluttiin sitten tehdä meidän opettajista ja ohjaajista videot, jolloin myös meidän opettajat saa ehkä eri tavalla kasvon ja äänen opiskelijoille kuin pelkkänä niin kuin nimeenä tai staattisena kuvakkeena siellä ympäristössä. Ja sitten tosiaan tuolla Muikku puhuu podcastissa, josta äsken mainitsin, on joitain tämmöisiä ainespesifejä jaksoja. Siellä on esimerkiksi tuohon työelämän ja jatko-opintovalmiuksiin tuollainen psykologia ammattina kolmiosainen sarja, jossa psykologi ja psykiatri keskustelee siitä, millaista se jatkokouluttautuminen on, millaisia ammatillisia mahdollisuuksia noissa koulutuksissa on, ja sitten, että miten omat urapolut on kulkenut sit siellä psykologia- ja psykiatrian alalla. Sitten siellä on tuommoisia niin kuin moneen aineeseen sopivia, mutta toki myös äikkään liittyviä kirjoitusvirheiden viidakossa. Sitten tuolla on tuommoinen lukutoukka esittäytyy, kielten opiskelu ABC, entä jos lukeminen on hidasta, vinkkejä sinne. Eli hyvin tämmöisiä niin kuin yleisiä, mutta toisaalta sitä oppiaineen osaamistakin vahvistavaa, eli näitä voi sitten viedä osaksi oppimateriaaleja. Ja sellaiset sisällöt, mitä ollaan tuotettu ja mitkä ei näy noilla meidän julkisilla kanavilla, niin niistä osan saattaa päästä katsomaan siellä meidän oppimisympäristössä. Eli kuten tuossa mainittiin, niin meillä on oma oppimisympäristö, jonka nimi on Muikku,
Ja itse asiassa muikkuun tuotetut oppimateriaalit on tuommoisia niin kuin avoimia materiaaleja. Mä voisin vähän näyttää, että miten sieltä tuota pääsee tutkiskelemaan. No niin, eli kun te tuutte sinne muikun etusivulle, niin tässä oikeassa reunassa näkyy tämä avoimet materiaalit, niin täältä te pääsette hyödyntämään ja käyttää tai vaikkapa teidän opiskelijoille linkkaamaan mitä tahansa meillä tuotettuja materiaaleja. Eli täällä vasemmalla löytyy nuo suodattimet. Haluatko hakea perusopetuksen oppimateriaalia, lukion oppimateriaalia? Sitten siellä on joitakuita ammatilliselle tuotettuja. Vapaassa sivistystyössä ei tällä hetkellä ole mitään, ei valtion avun ulkopuolella. Mutta jos avataan vaikka tuosta tuo lukio, niin mä voisin täältä näyttää vaikkapa tuo Biologia 1, elämä ja evoluutio, uuden opetussuunnitelman mukainen kurssi. Kun sitä painaa, niin sieltä pääsee sitten siihen varsinaiseen kurssisisältöön käsiksi. Siellä on tuo tutustunnappi ja se avaa sen kurssipohjan. Samannäköinen pohja kuin mitä Tuija äsken tuossa dialla näytti siitä osaamismerkkien infosivusta. Kuvat on tietysti vähän eri otsikot, mutta että samanlainen rakenne on kaikissa meidän opintojaksoissa ja materiaaleissa. Ja sitten täällä yläpalkissa etusivulla on tiettyjä perustietoja kurssista. Täältä voi halutessaan myös hakea meille opiskelemaan, tekemään yksittäisiä kursseja tai tutkintoa, mutta sitten siellä on tuo kirjankuva, mistä niitä materiaaleja pääsee selaamaan. Ja silloin, kun ei ole kirjautuneena, niin muikku ehdottaa, että haluaisiko ihan suorittaa tämän kurssin. Ja mä tiedän, että täällä on 5 okossa tuotettu video. Sisällysluettelo kulkee oikealla ja varsinainen materiaali tuossa vasemmalla. No sieltähän tuli. Maisteri Koponen kertoo fossiileista, esittelee fossiileita ja kertoo vähän niiden taustoista. Eli tänne osa sellaisista videoista, mitkä voi olla vaikea löytää tuolta, niin niitä voi sitten, niitä saattaa tulla vastaan täällä meidän oppimateriaaleissa. Mutta nämä on tosiaan tuon avoimet materiaalit kohdan kautta te pääsette näitä selailemaan. Sieltä löytyy aina sitten jokaisen opintojakson tai kurssisisällön etusivulta löytyy nuo tekijänoikeustiedot, eli että millä lisensseillä se materiaali on tuotettu. Monet on edelleen CC-lisensoituja, eli niitä pystyy sen lisenssin puitteissa hyödyntämään. Ja sitten taas, jos täällä on esimerkiksi kuvamateriaalia, niin niistä kuvista aina sitten kerrotaan, että millä tekijänoikeuksilla ne kuvat on sitten jaettu. Että jos olisi niin, että hyödynnätte näitä jossain, niin näette sieltä sitten myös ne tekijänoikeustiedot. Mutta täältä näitä löytyy sitten myös näitä meidän tuottamia videoita. Siellä saattaa olla meidän tuottamia podcasteja ja muuta monimediaista materiaalia. Ja ehkä semmoisen huomion nyt, kun tämän muikun avasin ja teille tätä esittelin, tätä ei ole tietysti tätä muikkua ja oppimisympäristöä hankkeessa tuotettu, mutta täällä on myös tehtäviä. Ja niitä tehtäviä ei pääse tekemään. Täällä voi olla esimerkiksi joitain raahaustehtäviä ja sellaisia tehtäviä, mitkä kirjautuneille käyttäjille se ympäristö tekee sen arvioinnin suoraan, niin niitä ei pääse tekemään, jos ei ole kirjautunut käyttäjä. Ne kyllä näkee ne kaikki tehtävät, mutta oikeita vastauksia ei sitten sieltä välttämättä saa. Mutta täältähän voi hakea myös ihan itselleen tehtäväideoita, jos haluaa, niin vähän eri oppiaineista käydä selailemassa. Mutta täältä osa meidän monimediaista materiaaleista löytyy. Hyvä. Semmoista materiaalia ollaan tuotettu niin kuin opiskelijoille. Ja sitten meillä on näitä koulutuksia ja webinaareja, eli näissä käydään läpi tämmöisiä niin kuin hankkeen toimenpiteisiin liittyviä teemoja tai noihin työpaketteihin liittyviä teemoja. Ne on aina avoimia ja maksuttomia kaikille. Ja nyt kun te olette täällä Loisto-webinaarissa, niin te olette tietysti nähneet jo nämä webinaarimainokset, mutta mä mainitsen tässä vielä, että meille tuli tosiaan osallistujien pyynnöstä vielä yksi lisävebinaari, ja se on toi 10.5. Ajattelen siis opin. Näihin voi vielä käydä ilmoittautumassa, ja ei haittaa, jos vahingossa tekee tuplaa ilmoittautumisen, jos ei ole muistanut, että mihin on tähän mennessä ilmoittautunut. Ja sitten sellaiset koulutukset ja webinaarit, mihin ei ole päässyt osallistumaan, niin me pyritään mahdollisuuksien mukaan jakamaan tallenteet aina tuonne meidän YouTube-kanavalle ja sieltä löytyy sellainen soittolista kuin OKO, osallisuus, kokemuksellisuus ja osaaminen näkyväksi.
ja kanavan nimi on Oppimisen tulevaisuus. Eli täältä löytyy esimerkiksi meidän viime syksyn koulutuspäivän tallenteet. Täältä te pääsette katsomaan myös noita aiempien webinaarien tallenteita. Sinne on nyt tulossa tämän kevään tallenteita, niin hyödyntäkää niitä. Niitä voi myös vinkata omille kollegoille. Ja nyt kun mä puhuin tässä monimediaista materiaaleista, niin mä en puhunut esimerkiksi siitä, että kuinka tuotetaan opetusvideoita, koska siitä meillä on tallenteita tuolla kanavalla ja sieltä on keväältä tulossa vielä tallenteita lisää. Eli tämmöinen niin kuin monimediaisen materiaalin tuottamiseen liittyvät tekniset vinkit löytyy sitten tuolta, niitä ei ole tässä nyt tarkoitus jakaa. Mutta tämmöinen kombinaatio meillä nyt niitä monimediaisia materiaaleja on, ja niin kuin mä sanoin, niin ne on hyödynnettävissä. Kaikki, mikä on julkisesti jaettu, niin niitä saa ottaa käyttöön, niitä saa linkata opiskelijoille, niitä saa jakaa omissa oppilaitoksissa linkkeinä. Ja sitten tosiaan myös tuo muikkuympäristö, josta sitten löytyy ihan laajastikin oppimateriaalia ja tehtäviä. Et siellä voi olla sellaisia osioita ja juttuja, mitä voi suoraan jakaa linkkeinä omille opiskelijoille. Tai sitten tosiaan käydä vähän katselemassa, että mitä kaikkea löytyy ja ottaa vaikka vinkkejä siihen omaan opetuksen suunnitteluun sitten sieltä. Tuo mä laitan tähän vielä muistiin nämä meidän eri työpakettien yhteyshenkilöt. Tai jos on sellaista niin kuin yleistä hankkeeseen liittyvää kysyttävää, niin voi aina laittaa mullekin viestiä ja mä sitten ohjaan oikealle henkilölle. Mutta ja kiitos tosiaan aktiivisesta osallistumisesta. Kiitos. Moi moi. Kiitos kaikille ja hauskaa pääsiäistä.